ton Jaga meille. Tässä on nyt just joku näistä akharoista lähdössä vissiin dippaamaan tonne Sangamille iltapäiväkylpyyn. Täällä on armeija ohjaa liikennettä ja bändi soittaa. Uskomaton meininki. Kärryt tulee perässä. Nää on ihan varmasti lähdössä nyt iltakylpyyn. Okei, reissu jatkuu. Vedettiin tuon Pontooni sillan yli tänne niinku itäpuolelle tätä Allahabadia eli Prayagrajia. Täällä on nyt nämä kaikki akharat eli nämä onko se nyt 13 vai 14 hinduismissa näitä erilaisia niinku koulukuntia, pyhiä koulukuntia, just näitä niinku nagasadhuja, ketkä on aina alasti tai sit muita tyyppejä, mut ne nagat on just niitä kuuluisimpia. Mut anyways, niin täällä on näitä niinku niiden tukikohtia. Käydään vähän kattoo, että jos näkis vähän niitä tyyppejä ja pääsis ihmettelemään niitä tai parhaimmassa tapauksessa jopa vähän niinku juttelee niiden kanssa. Täällä nää niinku jatkuu nää pyhimysten pienet toimistot. Tänne ihmiset jonottaa hakemaan niitä neuvoja ja siunauksia. Tässä on joku tällainen siunaaja tai pappishenkilö. Äsken se niksautti yhden tyypin selän. Tässä nää niinku tämän ison kadun varrella, kun on tällaisia isoja portteja sitten tonne sisäpuolelle, niin niissä on noita niinku akharoita. Eli niiden niinku toimistot ja pääkonttorit on siellä ja sitten nämä niinku itse nämä pyhimykset päivystää sitten tässä isomman kadun varrella näissä pikkutoimistoissa. Jengi pitää tsiikaa näitä nähtävyyksiä ja sit meitä on vähemmän kuin näitä nähtävyyksiä täällä, niin oikeastaan me ollaan sitten bonus nähdä. Niin joo, siis tuntuu siltä, että näitä pyhiä miehiä on ihan vitusti täällä ja meitä on 2. Jep, tuntuu siltä, että niinku nämä paikalliset on kiinnostunut enemmän musta ja Samusta, kun ne on näistä pyhimyksistä kiinnostunut. Sulla on pyörimässä toi video. Joo. Niin, mutta se on kyllä totuus. Tossahan on Naiminen Dasen todella erikoisia. Kyllä. Saikedeellisia ukkeleita, mutta sitten on niinku 2 tämmöistä pelleä jostain Espoosta. Joo, just mietitään tässä, samalla kun tsiikataan näitä sadhuja tässä, niin mietitään vähän, että miten täältä pääsee pois, koska toi äskeinen silta, millä me tultiin, niin se oli vaan niinku one way tähän suuntaan. Ja me ei olla ainakaan vielä täysin varmoja, että missä on se toinen silta toiseen suuntaan. Et ehkä me jäädään jumiin tänne. Sitten pitää etsiä uusi basera ja maksaa 2 tuntia. Jep. Ei se mitään. Ei se mitään. Ei me selvitään. Samu lähti nyt tonne ton Nagasadhu ja ton papin kanssa tai sekoilla. En tiedä mitä se nyt säätää siellä. Se saa vissiin jonkun siunauksen. Me löydettiin nyt nämä kakanpolttajat. Eli nämä mä näin viime kerrallakin täällä 12 vuotta sitten. Eli nämä on kans tällaisia siis pyhimyksiä. Nämä tekee niin kuin lehmän lannasta tällaisia kehiä ympärilleen, laittaa ne kehät tuleen ja sitten ne niin kuin, jotenkin ne sit imee siitä niin kuin palavasta lannasta sitten jotain pyhyyttä itseensä.
Tässä kävi tämmönen pieni moka nyt, että kaikki noi pontoonisillat on nyt suljettu sen takia, koska noi akharat menossa nyt iltakylpyyn. Eli tätä niin kuin yleisöä nyt kontrolloidaan tällä tavalla, että ne sillat suljetaan. Nyt me joudutaan mennä ton isomman moottoritiesillan yli nyt. Takaisin. Eka nyt tonne ylös, sit moottoritiesiltaa päin tonne toiselle puolelle, missä meidän Rain baseeraa. Tonne siis ihan horisontti. Niin, se vaan menee aivan siis toiselle puolelle. Eli mitäköhän tästä tulee, joku 7 kilsaa? 6 kilsaa? Joo. Katsotaan se Riksa, joka voisi vetää tämän koko sillan yli tonne horisonttiin asti. Jep. Katsotaan. Ja tällä hetkellä mulla on nyt, näkyyköhän kameraa, 10,5 kilsaa. No voidaan ottaa ratkakyytikin ehkä. Jep. Joo, päästiin tähän sillalle ja ei tästä kyllä mitään kyytiä nyt saanut, että joudutaan kävelemään. Silta varmaan 3-4 kilsaa, että sä vielä pari kilsaa tosta sillan päädystä meidän kämpälle. Oli aika pitkä päivä. Ja tää telttakaupunki ei ole suinkaan pelkästään tässä näin, vaan se jatkuu tonne sillan toiselle puolelle. Varmaan joku 10 kilsaa pohjoiseen. Tältä puolelta nyt ei oikein näe ja mä lähden tonne ylittää, mut ehkä pikkusen näkyy. Nosta vähän ylemmäs. Jos mä vähän nostan, mä zoomaan sinne. Niin pitkästi kun silmä kantaa, niin siellä ottaa teltta. Niin tuolla näkyy, että se telttakaupunki jatkuu sinne vaan. Ja toiseen suuntaan katsoo tonne viistoon. Niin se jatkuu tonne Nyppylällä asti ja Telttakylään. Sitten näkyy vähän rantaa, niin kaikki rantaa. Ja se Sangam on mun mielestä nyt jossain tässä, mihin mä nyt kuvaan. Niin joo, kyllä. jossain siellä. Se oli niinku ton Nyppylän tuolla, siitä vähän tonne vasemmalle. Eli jossain tuolla näkyy se Sangam. Kylpypaikka siis. Puhu vähän kovempaa, hirveä meteli. Oltiin tuolla koko aamupäivä, pyörittiin sillan tuolla puolella. Sitten se skannaa, että me tultiin tästä yli tätä samaa siltaa ja pyörittiin täällä koko iltapäivä. Lopulta tuolta, missä näkyy ehkä toi korkein temppelin huippu, niin sieltä mentiin ylös ja kierrettiin tälle sillalle. Ja nyt me ollaan tässä. Alkaa olla aika nälkä, me ollaan syöty viimeksi aamupalaa kello 8. Jep, ja yli 12 kilsaa vedetty. Joo. Morjesta. Kiva meininki. Pikku kyydille, joka maksaa kuulemma tonnin noiden mielestä, mutta meidän mielestä 100 eli... Tää on 100 kyyti. Tää on 100 kyyti. Jees, eli päästiin nyt takas tänne kämpälle. Eli Rain Basera, se on tässä niinku aidan toisella puolella. Ja tässä on aika tämmönen vilkas katu. Tässä jengi tulee ja menee sinne Sangamille kylpemään tai kylpemästä. Ja sitten on pikku iltapalaa ja teekkojuja ja sun muuta. Ja sit on Hammastahna sponsorit meidän niinku mestassa ja sit niin tää on vissiin kans Hammastahna, joo. Niin mennään tänne näin. Täällä on valot päällä. Joo. Tää on siisti. Haisee muuten bensaa, noi polttaa bensaa tosta, tai mitä noi tekee? Missä? Tossa no. Ehkä. Onko se joku tietty puu, joka Niin. sytytetty jollain? Bensalla. Niin. Mut joo, tällainen mesta. Mennään sisään ja etsitään meidän paikat.
Tervetuloa. Tässä on meidän Stevari. Bukkas meidät sisään aikaisemmin tänään. Hello. Hello. No niin, hyvää huomenta. Herättiin Rainbowserosta tossa joku tunti sitten ja Kello 5. kello 5 ja käytiin pesee hampaat ja pikku aamujumppaa ja sit lähdetään nyt kattoo uudestaan tonne Sangamille, että mikä meininki siellä on. Tänään ei ole mikään sellainen suuri pyhäpäivä enää, mutta tänään on kuitenkin sellainen semi-pyhäpäivä, että kyllä se varmaan jengi on. Matkalla takas ytimeen. Mä ajattelin täyttää tän pudelin, jonka mä ostin semmoisella vedellä, mikä on highly suspect case of cholera. Muun muassa lavatauti ja varmaan siellä erilaisia hepatiitteja lojuu. Jos mä vien tän himaan Suomeen ja sit mä juon tän. Ois pitänyt kyllä hiffaa ottais toinenkin viinapullo mukaan. Jep. Tää parantaa tätä kokemusta huomattavasti. Hyvää musaa. Hyvä meininki. Maailma on kyllä diippi paikka. Nyt on enemmän jengiä kyllä tässä. Noniin. Ei me olla yhtään väärissä kuvioissa. Täällä on jengi vetää pubun ripis. Tunkin läpi ja niihin on laitettu palautuskuoret mukaan noihin mummoihin. Niistä roikkuu niinku laput, missä on numerot ja postiosoitteet, mihin ne voi lähettää, jos te katsotaan. Kun katsoo nousevaa aurinkoa tässä Sangamilla, niin tuli ihan yhtäkkiä mieleen sellainen ajatus, että tämähän on niin kuin koko hinduismin ja Intian määritelmä. Tää mitä tässä edessä nyt näkee. Ihmiset kylpee ja rukoilee ja tekee rituaaleja ja juhlii. Vähän väkeä, Tommi. Alkaaks tiivistyy? Kyllä. Tuleeks just semmonen sarjakuva pannukakku? Tulee. Eli me ollaan nyt tässä Sangamilla, mikä on tää kaikista pyhin kohta, mitä me ollaan tuossa aikaisemmin näytetty niinku tuolta kauempaa kuvattuna. Eli me oltiin aikaisemmin tuolla äsken ja sitten me kylvettiin myös niinku jossain tossa eilen. Ja sitten tää on nyt niinku Jamuna tosiaan, tää on Jamunajoki, tässä on Sangam ja sitten täältä tulee Ganges. Täältä niinku vasemmalta täältä näin. Täältä tulee Ganges ja sitten tässä ne yhdistyy ja sitten jatkaa tonne niinku itään tosta niinku Gangesina. Eli kun Jamunajoen nimi päättyy tähän näin ja sitten Ganges jatkuu tuolta sitten niinku loppuun asti. Ja tässä on tää niinku jokien yhtymäkohta, tää on tää niinku mesta. Kaikista niinku tärkein paikka kylvylle. Jengiä on ihan sairaan hyvä meininki. Kaikki hymyilee ja on niinku selkeästi positiivisen mielen liikkeellä.
puolella. Eli lähdettiin tuossa joskus aamulla tuolta Prayagrajista eli Allahabadista eli Kumbh-Melasta. Lähdettiin kohti Kanpuriin. Oli ihan hirveä säätö saada noin niinku hirveä säätö löytää bussi periaatteessa. Käytiin parilla eri asemalla siinä ja edestakas käveltiin ja ei ollut bussi, on bussi, ei ole bussi, onkin bussi, okei. Ehitti just syödä, just safkata ja sitten Dösä lähtikin melkein heti sen jälkeen ja ollaan tässä taitettu jo varmaan joku hetkonen. Ollaan taitettu 4 tuntia matkaa, ehkä joku 3 varttia vielä jäljellä. Alkaa olla sellainen fiilis, että vähän niinku pakko ottaa relaa vähän tässä vaiheessa ja pakko levätä ja pistää kamera pois ja lopettaa tää pelleily. Ja tässä vaiheessa ehkä just vois sanoa, että kiitos hyvästä reissusta, kiitos Kumbh-Melasta ja kiitos kaikesta siitä, mitä tässä matkan varrella on ollut ja mitä tässä on käynyt. Niin tuntee sen, että on kylpenyt siellä Sangamissa ja kylpenyt niiden miljoonien ihmisten kanssa ja on ehkä saavuttanut sen mokshan, ehkä sen vapautumisen tästä jälleen syntymisen loputtomasta ja uuvuttavasta kehästä. Tähän loppuu Kumbh-Melan reissu 2025 Maha Kumbh-Mela 144 vuoden välein. Tähän loppuu. Noniin, kiitos. Moi.